No niin, hyvää iltapäivää vaan kaikille. Joo, tässä olen vähän miettinyt sellaista asiaa. Ehkä voisi perustaa sellaisen firman, mikä on musiikkikamppeita vuokraa. Pikkuhiljaa laajentaa. Eli tämä on esimerkki, joka nyt kun mä tilaan. Ekana on nuottiteline, sitä. Sitten nuottitelineitä jonkin verran hallia ostaa itselleen ja sitten vuokraa niitä ja tälleen suunnittelin. Kyllä niin sanotusti ohjelmatoimisto, mutta tavaroiden vuokraamisella aluksi aletaan. Että tälleen. Mutta palataan mitä te iäreä. Minä toivotan kaikille oikein mukavaa illan jatkoa. Pikku morjens.